Tehdäänpäs nyt live, kun nuo 3-minuuttiset on niin lyhyitä. Niin, piti sanomani, että joltakin tuli kommentti, että olet läski. Hei, kato, en ole huomannutkaan. Miksei tämä auki? Tuo tuli aivan yllätyksenä. Herran tähden, onko mä läski? Ivanis. Joo, kyllä löytyy vatsamakkaroita. Itse asiassa tissitkin on läskiä suurimmaksi osaksi. Mutta mä tykkään mun tissiläskeistä. Okei, vatsaläskeistä en tykkää niin paljon, mutta varsinkin kun kaikki vaatteet, mitä on kaapissa, niin ei mahu päälle. Mutta joo. Se on mitä on. Sen kanssa on elettävä. Joskus sitä on vähemmän, joskus sitä on enemmän. Mutta oikein hyvä massu mulla on. Itse asiassa ihan täydellinen. Se, että onko siinä enemmän tai vähemmän pehmustetta, niin ei sillä nyt sinänsä ole mitään muuta haittaa muuta kuin, että totta kai se on, jos se on sisuskalujen ympärillä, niin se on kyllä vähän epäterveellistä, mutta se on myöskin, on siis joo, kyllä on ylimääräistä rasvakerrosta, mutta se on myöskin osittain tämmöistä turvotusta. Mutta kun eihän semmoset pienet pojanklopit sitä ymmärrä. Että naisilla voi olla toisinaan enemmän turvotusta ja toisinaan vähemmän. Ja paitsi että se saattaa liittyä siihen hiilareiden syöntiinkin, että kyllä nyt on tullut puputettua kaiken maailman hiilareita, niin kyllä on silloin muuten mahakin turvoksissa. Mutta ei sillä niin kuin sinänsä ole mitään väliä, oli läskiä tai ei ollut läskiä. Itsensä pitää hyväksyä semmoisena kuin on. Että sekin voi miettiä sitä, joka sen kommentin laitto, että miksi sillä on sellainen läskipelko. Hello, hello. Heippa. Niin. Miksi on semmoinen läskipelko? Siksi kun kauneusihanne on nykyään semmoinen. Ei kun tuli kommentti tossa, että oot läski. Niin että mikä läskipelko sillä on sillä kyseisellä. Joku ipanahan se oli ihan selkeästi, mutta niin. Siitähän se tulee siitä meidän kauneusihanteesta, että pitäisi olla naisillakin suunnilleen sixpacki. Ei ole mun kauneusihanne sellainen kyllä, että kyllä mä mieluummin olisin Marilyn Monroen näköinen kuin että mulla olisi sixpacki. (Tos)
Jaahas. Joo, ja sen tietää, että ne on tämmöisiä lapsukaisia, jotka tuommoisia. Eihän kukaan edes tuommoista, eihän kukaan aikuinen sano toiselle, jos haluaa kunnolla haukkua edes, niin kyllä on vähän aikuisilla enemmän mielikuvitusta. Tuo on niin penskatouhua, että sä oot läski. Koska mitä sitten? Mitä sitten? Joku on läski, joku on vähemmän läski. Ja so what? Mutta eipä keskustella siitä enempää, koska joo. Kyllä noita on tullut jonkun verran noita negatiivisiakin kommentteja. No tuo nyt voi ohittaa ihan. Mutta ei silti, ei sitä pitäisi selittää tollaikaan, että kun on lapsi. No eihän täällä ole edes alle 13-vuotiaita, eikö näin ole? Mutta niin, näin on. Nyt meni ajatus ohi. Niin, että ei sekään ole hyvä selitys, että on lapsi, niin no, ne ei ihan kaikkea ymmärrä vielä ja miten pitäisi käyttäytyä näin. Pahempi on, jos aikuiset haukkuu toisiaan. Mutta niin, sekään ei ole hyvä selitys kuitenkaan, että kun on lapsi, niin tai niin, että se menee sen piikkiin, tuommoiset haukkumiset. Ei. Kyllä minun lapset ei ainakaan tekisi tuommoista. Tai no, mistä minä tiedän, mitä ne tekee. Se on justiin netissä, on niin helppo mutta miksi? Miksi pitäisi haukkua netissäkään? Tekeekö se itselle paremmin olon, kun latistaa toisia? Näin kai sitä kuvitellaan, mutta eihän se näin mene. Ei sille tuu sille sanojallekaan itselle parempi mieli siitä. En usko. Mutta joo, ei. Tuli vieraita. Onko täällä jo alkanut Halloween? Miten niin? Haluatko sä olla livessä? En kai. No sitten sanotaan, että heippa rallaa.